Tervehdys kaikki katsojat. Tässä TMN on yksi tuttavallisemmin Hessu. Tervetuloa uuden videon pariin. Kuten kuvasta näkyy, ollaan maailman pyörässä. Omiat maisemat. Meikäläisen kanavalla on tullut täyteen 300 tilaajaa. Ja koko kanavan näyttökertoja 300 000. Erittäin iso lämmin kiitos kaikille, jotka olette tilanneet mun kanavan, seuraatte mua, katsotte mun videoita. Ootte mahtavia. Ja ja tosiaan nyt ollaan Suomen Tivolissa. Tässä tulee vähän näkymiä. Komiat ovat maisemat, eikö vain? Ensimmäistä kertaa tälle kesälle tässäkin Suomen Tivolissa. Mutta ehdottomasti muistetaan pitää turvaväliä ja käyttää käsidesiä. Ettei saada koronatartuntaa. Noniin, semmonen huvipuistokeikka tällä kertaa. Tuli pari palkintoakin. Heittekin nimittäin parit pallot purkkien päälle. Tai siis niinku purkkien kaatamista pallolla, kyllä. Mä laitan näistä sitä parempaa kuvaa. Tuli pesismailla. Ja pallo. Ja laama. Mutta ei mulla muuta. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit videosta. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tehnyt sitä. Ja tilaamalla kanavan saat tietää sitten uusista videoista. Tähän loppuun mä laitan jotakin hyvää musaa. Ei mulla muuta. Meikäläinen on TMNH1, eli Hessu. Nähdään uusien videoiden parissa. Moikkaa!